sie vor Enz, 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 Butted Upperbelt, Butted Upperbelt. Mainert meitseri, haastaa legendaarisi. Nyt isos liigas niinku Roosberg, suomalais trättii. Maailmanluokan kaliberis, kaks lasi maitoja, yks lasi piimää. En se kylvää ja en se siittää, natu paljusta kansi avataan. Pojat on tulos, torilla tavataan. Easy for ens, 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 Butted Upperbelt, Butted Upperbelt. Easy for ens, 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 Butted Upperbelt. Allu on valmiina myllyttää, vihut valmiina hyllyttää. Piti mennä A, mut mentiinkin B, nimikko taktiikka Aleksi B. Nuori osuja Sergei jakaa, hius tyylei vanhaan tapaa. X7 saitin luukottaa, haastiksis mikki pudottaa. Airia sitti pojas kentil, mut ei kanssa saitli peli kentil. Kynäri kansa tietää ketkä on äijii, hense pistää ykkösel päihin. Easy for ens, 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 Butted Upperbelt, Butted Upperbelt. Easy for ens, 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 Butted Upperbelt, Butted Upperbelt. Another one out of the hat and can make it more competitive for free. And Sergei's flank is fantastic. Look at the headshot. Tries to run forward and X7 will punish him. Alexei doesn't even allow him. And they're all ready to rock and roll. Easy for ends, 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 ends. Butted Upperbelt, Butted Upperbelt.